No niin, rakkaat katsojat, siitä onkin hetki aikaa, kun viimeksi olen tehnyt 4K Ultra HD-arvosteluja, mutta nyt on semmoinen tilanne sattunut, että on vähän pakko tehdä uudestaan. Nimittäin kenties koko 4K-formaatin historian kohutuimmat ja puhutuimmat julkaisut ovat viimeinkin saapuneet myös tänne Suomen raukoille rajoille, ja minähän tietysti puhun James Cameron -trilogiasta, tai no sanotaan, että 4K Ultra HD-trilogiasta, eli True Lies, Abyss ja sitten tietysti Aliens. Nämä kolme elokuvaa on vihdoinkin saatu pihalle uunista ulos. Ja sitten siinä, siis se mikä tästä tekee tosi erikoisen on se, että Aliensia lukuun ottamatta niin kuin Abyssia ja True Liesia ei ole ollut kunnollisena formaatissa edes DVD:llä. No okei, ehkä True Lies oli ihan ok DVD:nä, mutta siis Abyssi on ollut paska laserdiskportti niin pitkän aikaa, että nyt on sitten aika perata, että mistä tässä on kyse ja mikä se kohu oikeasti näiden julkaisujen takana on sitten, että näin. Mutta hei, Alien päivä on juurikin sopivasti käsillä, kun pistän tätä videoa ulos, eli sehän tulee se Alien päivä, siis 26.4. niin LV-426 planeetasta, josta siis Alien Xenomorphi alun perin löydetään, niin, ja jossa myös tässä Aliensissa ollaan, niin nythän on aika sitten tästä puhua, tästä kyseisestä Aliens-elokuvasta, ja uskoisin näin, että kaikki ovat kyseisen elokuvan nähneet, ja sitten oli kerran, tälläkin kanavilla oli tämmönen Alien-viikko sitten, että oli Alien-live ja tälläin, mutta niin kuin nyt, koska tässä on taas uutta asiaa, niin Aliens on jälleen kerran pöydällä. Kyllä, eli näin nopsaa sitten elokuvasta vielä, että jos et ole aikaisempia videoita nähnyt, niin pieni arvostelu tästä Aliensista. Eli filmi, joka jatkaa about suoraan siitä, tai no 80 vuotta, mitä on kulunut edellisen osan tapahtumista, mutta Ripley herätetään syvää unesta sitten, kun alus löytyy keskeltä ulkoavaruutta. Ja Ripley saa tiedon, että hänen, hän on ollut niin helvetin kauan pois kuvioista, ja sillä välin on sitten tämä LV-426 planeetalle on perustettu siirtokunta, ja sinne lähetetään sitten porukka tutkimaan, koska yllättäen sitten tätä siirtokunnasta niin kuin loppuu yhteydenpito. Yllätys, yllätys. No, sinnehän Ripley sitten pestataan mukaan tämmöisten joukkojen supersotilaita, tämmöisiä Space Marineja, että siinä missä tämä ensimmäinen alieni niin oli tutkielma Trackers in Spacesta, tämmöisten niin kuin duunariäijistä avaruudessa, niin tämä Aliens on ilman muuta tutkielma sitten sotilaista avaruudessa. Ja James Cameron sanokin tuossa haastattelussa, että hän ei usko, että ei ole ikinä tehty sellaista kunnollista science fiction -elokuvaa, mikä sattuu avaruuteen, ja missä niin kuin puhutaan armeijasta avaruudesta. Että joo, on ollut armeijan henkilökuntaa, mutta varsinaista tämmöistä niin kuin sotakautta niin kuin militaarioperaatio ei ole kauhean usein nähty, ja varmaankin hän on ihan oikeassa tässä. No, porukka sitten menee tietysti tänne LV-426 ja voi saakeli sentään. Siehän on koko siirtokunta, niin on, kaikki on tapettu ja missään ei ketään. Ja käykin ilmi sitten, että Aliensithän sinne on hyökännyt sitten. Ja kuten tämä nerokas tagline sitten tässä Aliensissa sanoikin, ei löydy mistään näistä versioista tätä, mutta se alkuperäinen tagline sanoi, "This time it's war." Niin siinä käy, että nämä Marinesit sitten ottaa yhteen tämän Alien-lauman kanssa. Siinä missä ensimmäinen Alien on täysverinen kauhuelokuva, science fiction-elokuva avaruudessa, niin tämä on vähän niin kuin sama juttu, mutta se vaihtaa kauhun. Ei ne välttämättä vaihda kokonaan pois, mutta niin kuin muuttaa kauhun ehkä enemmänkin tähän toimintasuuntaan sitten. Ja mielestäni tämä on ihan oikea ratkaisu, siis siinä mielessä, että olisi tosi vaikea tehdä seuraaja tälle, että se olisi samat tehot niin tehdä tälle Alienille. Ja varsinkin tähän aikaan mennessä, kun tämä kuvaukset oli 85 vuonna ja julkaistiin 86 vuonna tämä Aliens, niin siihen mennessä oltiin tehty jo aika monta kloonia sitten tästä Alienistä, että vaikea nähdä, että miten olisi tehnyt sen sillä lailla, että se olisi ainakaan yhtä iskevä kuin Aliens, siis herranjumala. Tämä on uraauurtava elokuva, ja siis jotenkin minun on vaikea kuvitella sitä, että tämä filmi on tehty, vähän riippuu kuka sitä sanoo, mutta
16 miljoonaa yleensä ilmoitetaan budjetiksi, mutta toi tuottaja Gale Ann Hurd, minkä kanssa muuten James Cameron oli tuohon aikaan mennyt juuri naimisiin, niin ilmoittaa, että filmin budjetti oli 18 miljoonaa dollaria sen ajan budjettina. Se ei ole kauhean korkea edes sen, sille ajalle kuitenkaan. Niin siis se on jotenkin mind-boggling, mitä ne on saavuttanut tässä elokuvassa. Eli siis kaikki niin kuin siis tämä siirtokunta-action ja aliens-sota, niin kuin alienetä ammuskelee ja räjähtelee ja tällä. Ja siis kaikki, se on kuvattu siellä, jossa oli joku hiilivoimana Lontoon liepeillä, missä tämä kaikki on kuvattu, tämä real-time action. Tässä on paljon biodiesmallityöskentelyä, se on helvetin hyvän näköistä vielä tänäkin päivänä. Mutta se sokerina pohjalla, mikä tässä on, sit vielä löytyy tämä alien kuningatar, voi herranjumala. Meikä poika muistaa sen, kun tämä tuli sit vuokrattua, tämä vuokrakasetti, niin siis jumalauta mä muistin. Siis mä olin nähnyt Alieni aikaisemmin, mutta kun tämä tuli vuokrattua, tämä sitten tämä Alien, siis mä olin, että oi saatana, miten ne voi tehdä nämä hyviä elokuvia, voi hyi vittu, oi, alien kuningatar, kaikki, ja sitten vielä se... Vittu, sen jälkeen se niinku lähtee sieltä vittuun sieltä pesästä ja seuraa Ripleytä, ja sitten kun ne pelastautuu sinne avaruuteen, niin se vielä tulee niinku suuri tämmöinen lopputappelu sitten ihan mano a mano, niin kuin tiedätkö, nyrkkeilymatsi, missä Ripley menee tällä powerloadella, vetelee turpaan tätä sakeli, mitä 5 metrin kokoista monsteria, no ehkä 5 metriä, sanotaan 4-metrinen monsteri sitten, niin kuin, siis se on vielä tänäkin päivänä, mä oon varmaan aikaisemmin sanonut, mä tuun lopun ikääni sanoa, vielä tänäkin päivänä se on todella näyttävä tappelu, ei mitään CG-tä, ei visuaalisia efektejä, paitsi siinä kun se tipahtaa sen sinne sitten avaruuteen, mutta ei ole stop motionia, ei mitään semmoista, siis tää on kaikki tehty on kamera paikan päällä, pelkästään vaijereita ja siis niinku leikkaustekniikkaa käyttäen, niin että siis se, että niinku tää kaikki on luotu niinku tällä periaatteessa niinku keskitason ja ehkä pienemmällä budjetilla, niin se on vittu maailman 8. ihme saakeli, vai montako niitä ihmettä on, mutta niinku herranjumala, tää on vieläkin erittäin suuri ilo oli jälleen kerran katsoa tää. Ja minäpä tein nyt tällä kertaa niin tätä 4K Ultra HD-arvostelua varten. Katselin molemmat versiot, kyllä, kuulit oikein. Minä ensin katselin Theatrical Cut ja sitten minä katselin tämän Special Editionin. Eli niille, jotka ei tiedä, niin vuonna 1990 tämä James Cameron julkaisi laserdiskille sitten alun perin tämän Special Editionin, mihin sitten lisäsi poistettuja kohtauksia, että se oli 20th Century Fox vaati, että tämä filmin pitää olla meinaa. Tämä ei voi olla niin kuin 2 tuntia, 2,5 tuntia, tämä pitää 2 tuntia 17 minuuttia tai jotain. Mikä se on se teatrikalversion pituus? Mutta 17 minuuttia sitä lyhennettiin sitten ja Cameronia vitutti, niin saatan, se oli, voi vittu, mitä mä teen? Mutta mun täytyy sanoa, en mä tiedä, älkää nyt tappako, mutta mun täytyy sanoa, että mun mieleen tämä theatrical version on ehkä parempi versio. Siis don't get me wrong, mä tykkään, että siis tää on erittäin hyvä elokuva. Siis niin kun, ihan mahtava elokuva. Ja se ei haittaa mua, että se on pidempi, mutta mä sanoisin, että tällainen tarinan kerronnaltaan, kun se on timmimpi, se on ehkä parempi. Ainoa, mitä mä ehkä pitäisin tästä tai Special Editionissa tähän Theatrical Editioon, niin mä ehkä pitäisin sen pienen juonipätkän siitä, että Ripleyllä sanotaan, että sillä on lapsi ja se on kuollut, mitä se oli 2 vuotta aikaisemmin, kun Ripley on avaruudesta loppunut, oliko se vanhaan ikään tai jotain, mutta tavallaan siinä on tärkeä tämmöinen karaktermotivaatio sitten siinä, että miksi se ottaa tämän pikkutyttö Newtin sitten siipiensä alle, niin no varmaan muutenkin ottaisi, kyllä se toimii Theatrical Cutissa, mutta niin kuin, se ehkä niin kuin syventää sitä sillain mielenkiintoisesti enemmän kyllä. Okei, siinä on se Hadley Hopin, se niin kuin näytetään. Mun mielestä se, okei, älkää nyt taas tappako, mutta mun mielestä se Hadley Hopin kohtaus, niin tää tarina toimii ihan hyvin ilmaankin sitä. Ja siis, by the way, se vähän niin kuin vesittää sitten sitä myöhempää sitä mysteeriä ja jännitystä, kun ne menee sinne. Mä oon aina ollut tätä mieltä. Ja muuten vielä se, niin kuin by the way, sekin vielä. Mun mielestä tää Hadley Hopin kohtaus, niin ei tää välttämättä ole ihan kauhean niin kuin tehkö. Ei välttämättä niin hyvä, ei se ole huono kohtaus, mutta ei niin hyvä kohtaus kuin mitä nämä niin kuin pääelokuvan kohtaukset on. Se on paljon hahmoja, joita ei enää nähdä. Tietysti nyt esitellään siinä, mutta sekin on parempi, kun se esitellään vähän siinä myöhemmin kyllä. Semmoisen hassun jutun huomasin tuossa, kirjoitin oikein ylös tähän muistinpanoihin meikäläisille, että
Siinä on paljon samaa siinä Hadley Hopein kohtauksessa kuin Terminator 2. Siinä Cyberdyne-systeemin kohtauksessa. Siinä on niin samalla lailla se äijä tulee niin selittää sille jotain. Sitten, samalla lailla kuin Terminator 2. sanotaan, että hei, tiedätkö mitä mulle sanottiin? Don't ask. Että kun company sanoo jotain, niin mä aina sanon, että don't ask. Ja samalla lailla siinä niin on periaatteessa se miljöesitys, että joku kävelee kahvikupin kanssa. Niin siis, hei, kattokaa joskus sillä lailla. Sillä silmällä vähän sitä pitää, että niin kuin, miltä se niin näyttää teidän mielestä. Joo. Mutta niin kuin, joo. Kumpikin versio kuitenkin minun mielestäni Aliensista on aivan 5/5 matskua. Ja siis hyvin kertovaa tästä on se, että niin kuin, ei ole ihan kauhean monta elokuvaa, mitä mä jaksaisin katsoa niin kuin, melkein peräkkäisinä iltona niin kuin, samaa elokuvaa niin kuin, vaan eri versiona. Että niin kuin, Aliens on semmoinen, mikä mun mielestä, se ei vituttanut niin kuin, yhtään katsoa niin kuin, lyhyemmän version jälkeen se pidennetty versio kyllä. Mutta se siitä filmiarvostelusta, ja mennäänpä nyt sitten siihen itse pihviin, eli 4K Ultra HD-arvostelu. Tässä meikä pojalla on Nordic-versio tästä kyseisestä 4K Ultra HD-julkaisusta. Tämähän lykkääntyi kuukaudella, ja virallinen julkaisupäivä tästä on 29.4. sitten, eli tätä nauhoittaessa ensi viikon, onko se tiistai vai onko se maanantai. Mutta mä sain nyt vähän pikkusen etukäteen, ja oon nyt nähnyt raportteja, että moni muukin on tämän saanut sitten jo, ja on Prismassa nähty myynnissä näitä ja jne. Mutta tietäkää se, että 29.4. on virallinen päivä. Ja varmaan se syy, miksi tämä Skandilevi on tai no yleensä Eurooppa-levyt on myöhästynyt. Tsekkasin muuten Saksan Amazonista vielä senkin, niin Saksa-levy on myös ollut samalla lailla myöhästynyt sitten. Että mä vähän veikkaan, että ne on ollut vähän optimistisia sen suhteen, että ne on saanut tekstitettyä ja pistettyä kaikki lokalisoinnit siihen. Että se on varmaan vienyt vähän enemmän aikaa sitten. Ja kyllä mä voin kuvitella, että siis siinä menee ihan helvetisti aikaa, kun tässä on vitusti ekstroja ja sitten kaikki kieliversiot pitää katsoa. Ja toivottavasti siellä on myös joku tyyppi, joka myös katsoo, että ne on synkässä ja kaikki, tiedätkö, että ettei käy sillä lailla, että niin kuin, oi sookeli, me on jollain painettu näitä niin kuin miljoona kappaletta. Ja siis tässä on tämmöinen vakava virhe sitten, että näin joudutaan kaikki vaihtaa sitten. Mutta mä en ainakaan huomannut tässä mitään virhettä, mitä mä nyt tätä kattelin, niin näin. Mutta tarkastellaanpa nyt ensin tätä kansikuvaa tässä, tai tätä kansiolemusta. Eli hyvä huomio tässä on nyt se, että tässä on tietysti keräilijän tärkein asia, eli slipcover, ja tässä on tämmöinen pieni embossaus tässä Aliens-tekstin päällä, ja myös tässä Ultra HD, eli siis tämmöinen kohokuviointi, se ei varmaan mitenkään muuten välity sinne kotikatsomoon. Sitten tietysti takakannessa on kielellä, neljällä eri pohjoismaisella kielellä on sitten, mukaan lukien suomi, nämä takatekstit sitten, ja meillä on tietysti kuvaus siitä, mitä tämä pitää sisällään, ja sitten tietysti pakolliset ikärajahommat ja näin, ja myös ikärajapallorat on ehkä vähän ikävästi tässä etukannessa, niin kuin näin. Mutta se on parempi ratkaisu kuin se, että niin kuin mä oon nähnyt arvostelua noista jenkkieditionista, niin niissähän toi on toi, no oli teipattu semmoinen HDR-tarra tähän, mikä on helvetin iso. Niin onneksi täällä päin maailmaa ei ole semmoista tehty. Ja se, mikä on myös huomattava ero jenkkijulkaisuun nähden, niin siinä on pikkusen pyöristetty tämä slipcoverin reunat sitten. Että se on vähän varmaan muistuttaa samalla lailla kuin toi Reservoir Dogs ja Pulp Fiction 4K-julkat jenkeissä on pyöristetty se, mutta hei, I don't mind, niin kuin se on ihan sama mulle, onko pyöristetty vai ei. Tärkeintä on slipari itse, eikö niin? Mutta okei, kansitaiteesta, niin muutama sana, niin siis okei, en mä nyt sano, että tää on mikään maailman paski, siis ei tää nyt ole mitenkään älyttömän huono, tää on ihan appropriate tälle elokuvalle, näin, värimaailma on ihan ok, tää on aika lailla yksi yhteen elokuvan värimaailman kanssa, näin, mutta niin kuin simppeli kysymys vaan niin kuin tuonne Disney ja niin kuin ylipäänsä filmiyhtiöiden suuntaan, että mikä siinä on, että ei voida käyttää alkuperäistä niin kuin kansitaidetta? Ja siis mun tietääkseni Aliensia ei ole julkaistu alkuperäisellä tällä julistetaiteella, mikä on ikoninen. Ne kaikissa on tämmöinen niin kuin erilainen xenomorfi muokkaus. No mulla on tietysti nämä boksit, ja sitten siinä ensimmäisen Blu-rayssäkin on semmoinen alienin pää ja tällä.
Niin nyt olisi ollut hyvä aika käyttää ihan tätä alkuperäistä julkaisua, mutta kenties se ehkä niinku huokuu sitä, että niinku tässä ei ollut todellakaan tarkoitus tässä julkaisussa niinku olla sillain uskollinen tälle alkuperäiselle Lukelle eikä millekään, että niinku päästään siihen myöhemmin sitten, miltä se näyttää. Mutta pointti on se, että niinku, mä olisin mieluummin ottanut tällä alkuperäisellä kuvalla, mutta niinku, okei, en mä nyt sakelin nyt ala mitään raivoonkaan kyllä hirveästi tästä asiasta. Että siinä mielessä ihan ok. Sitten tietysti tavallinen kansi, tämä on ulkoisesti aika lailla samalla niin kuin slipcoveri, eli samat sisältö tässä ja näin, mutta sitten meillä on tämmöinen tavallinen, mistä tätä nyt sanotaan, Amaro-keissi, ja meillä on 3 levyä tosiaan, 4K Ultra HD, jossa on kaikki nämä kyseiset versiot tästä, ja sama sitten Blu-rayna tämä punainen levy sitten, ja sitten meillä on ekstrat sitten, bonusfeaturet omalla Blu-ray-levyllään sitten tämä oranssi levy. No, sentään nämä ei ole ihan täysin harmaita nämä levyt, kun esimerkiksi Alienssi oli. Joo, Alieni on ihan harmaa tämä 4K-levy täällä. Että niin kuin, sentään ne on edes vaivautunut sinne, mutta niin kuin, let me ask you a question. Ihan niin kuin suoraan sanottuna, niin että vittu, mikähän siinä on, että kun tulee uusi formaatti ja niin kuin kuvanlaatu on parempi ja kaikki on niin kuin sillä lailla parempi, niin mä oon nähnyt monessa levyssä sillä, että on niin kuin tosi paljon säästelty tuossa niin kuin labelissä. Niin tässä on DVD:n kuva, siis tässä on käytetty mielikuvissa, tämä on jännittävän näköinen tämä labeli. Täällä on juman kautta 12 erilaista DVD:tä tässä alkuperäisessä DVD-boksissa. Niin pointti on se, että niin kuin, onko tullut joku tyyppi sillä, että joo, okei, no niin, meillä on nyt tämä uusi formaatti, että kuvanlaatu on sinänsä parempi ja kuva on resoluutiolta on huomattavasti parempi, mutta niin kuin, hey, guess what, niin kuin, semmoinen homma, että tämä pitää korjata, että nämä labelit ei saa kauhean niin kuin kirjavia. Että niin. En voi ymmärtää, mutta joo. Kuitenkin nämä on ihan menettelee ajaa asiansa ja tietysti mikä on niin kuin oikeasti tärkeintä, mitä, kun mä yleensä labelia katson, että se on selkeästi ilmaistu se, mitä se pitää sisältää, että se ei ole niin kuin, vaikka niin kuin Aliens levy 1, Aliens levy 2, okei. Okay. Mistä vittu, jos niitä on varsinkin useampia levyjä, niin mistä vittuista mä tiedän, okei, mitä vittua tämä tarkoittaa? Mun täytyy sitten mennä vittu, joku satanan kartan kanssa, niin kuin katselen satanan tänne, yksi disku, niin kuin vittu, en mä niin kuin yhtäkkiä mä en niin kuin enää tajua yhtään, mitä vittua siellä tapahtuu satanan levyllä, mutta niin kuin, tässä se on ihan selkeästi ilmaistu kyllä, niin kuin, ja se on ihan hyvä, niin sitten ensimmäisenä, jos puhutaan sitten vähän niin ekstroista, ennen kuin mennään siihen itse päivän polttavan asiaan. Siis tää on ihan vitun mahtava siis ekstra paketti. Siis, okei, tässä on niin kun, tää Alien Quadrilogy, mikä se oli, Anthology, tää Blu-ray-boksi. Ja mun nähdäkseni kaikki nämä Legacy-ekstrat on portattu onneksi tähän Aliensiin. Siis Aliens on mun mielestä legendaari. Tää on yleensä tää Alien-saaga yleensäkin on mun mielestä legendaarinen siitä, että näissä on vitusti ekstroja. Siis tosi kattavat ekstrat ja parasta mahdollista dokumenttia, mitä on. Että onko se 2003 tehty sitten ihan tätä quadrilogia varten se dokumentti. Se on 3-tuntinen dokumentti tää Superior Firepower Making of Aliens, ja joka kerta kun mä Aliensin katon, niin totta kai minä katson myös tämän Superior Firepower, ja niin katselin tälläkin kertaa, ai se on aina yhtä viihdyttävää, paljon nippelitietoa kyllä filmin tekemisestä, se ehdottomasti jos elokuvan teko kannattaa, niin kun kiinnostaa, niin se kannattaa katsella kyllä. Sen lisäksi tässä on Superior Firepower, nämä special podsit, mikä oli tällä vähän gimmickinä tässä DVD:ltä, kun sä painat tiettyä nappia tietyissä haastattelussa, niin sä niin kuin näet lisää siitä. Siis toi on niin kuin tosi sekava tapa katsella dokumenttia, ja onneksi ne on luopunut siitä, se on vaan niin kuin menussa, sä voit ottaa sen, niin valita sen pod, special firepower podsit ja nää. Ja lisäksi tässä on tämä pre-production, production ja post-production, nämä eri lajit, tai siis eri alaotsikot, sit, minkä alla on sitten erilaisia kuvakäsikirjoituksia ja mitä kaikkea Stan Winstonin studio näin, että siellä näytetään, että miten ne tekee näitä tällä. Ja alkuperäinen kässäri löytyy kanssa. Ja sitten mikä on tietysti hyvä on myös siellä post-production, niin siellä on pari poistettua kohtaa, tai eikö siellä on yksi poistettu kohtaus, se Cocooned Burke, eli tämä Paul Reiserin hahmo löytyy lopussa, siellä niin kuin se on pistetty alieni siihen cocoon, mikä se on, niin kuin kuoreen, siis, no, cocoon, vittu, en mä muista suomenkielistä vastinetta tälle, mutta niin kuin,
Ja siis se on huono kohtaus. Se on niin kuin ihan pellekohtaus. Siis se on, hey, Ripley, kill me! Ja sitten Ripley antaa se käsikranaatin ja se kuuluva puh. Niin se on siinä. Onneksi on leikattu filmistä pois. Se olisi tosi outo, jos se olisi siinä välissä. Se niin kuin, ei yhtään sovi siihen, mutta se on varmaan paperilla toiminut tosi. Ja sen lisäksi on poistettu se kohtauksessa semmoinen medley niin kuin näistä kaikissa sekalaisia poistettuja repliikkejä ja tämmöisiä. Että niin kuin, siinä on mielenkiintoisia juttuja, jos haluaa ne katsoa. Lisäksi tässä on uutuutena sitten ihan uusi dokumentti Inspiration and Design of Aliens. Se oli puolen tunnin haastattelu James Cameron, missä selittää, että joo, vittu, silloin mä tein Terminaattoria tällä, ja sit oli ihan vitun siisti, mä maalailin niinku välillä niinku tauoilla näitä Alien-juttuja, kun se tiesi, että se pääsee ohjaan tota Alien, muutenkin se puhuu siitä, että joo, satana, se oli semmoinen päivä, kun puhelin soi, ja vittu, ensin sanottu, että hei, dude, vittu, tuu kirjoittaa Rambo 2, ja se oli saanut sen Rambo 2-pestiä, että vittu, Rambo 2, ja sitten sen jälkeen sieltä tuli puhelin soi taas uudestaan, hei, kuule, me halutaan sut Aliens käsikirjoittajaksi. Vittu, jos Terminaattorista tulee hyvä ja se menestyy hyvin, niin saat muuten jätkä ohjatakin. Se on, oh my god, oh shit. Ja lisäksi sitten vielä semmoinen uutuus ekstra tässä. Mä en ainakaan muista, että aikaisemmissa versioissa olisi ollut, niin siis hyppää. Se on siinä Theatrical Cutissa, niin siinä on sanotaan hyppää Special Edition kohtaukset. Sä voit kätevästi katsoa omina kohtauksinaan ne Special Editionin kohtaukset. Ja ne on siellä lueteltu selkeästi. Ja sitten aikaisemmin on tainnut olla tässä Blu-rayla varsinkin tämä James Hornerin Isolated Score ja sitten se Final Isolated Score. Ne on vähän erilaisia scoreja. Muistaakseni mä en ole ikinä kuunnellut näitä Isolated Scoreja täältä James Hornerista, mutta sekin on vaihtoehtona kyllä tässä, että ekstrat on erittäin hyvin kunnossa tässä julkaisussa, ja siis se, vittu, mä niin arvostan tätä, ne ei ole tullut sellaista paskakarvalakkiversioa, niin kuin monesti tuntuu olevan tapana, että tulee leffa ja sitten, okei, hei, sori, mä unohdin portata puolet näistä ekstroista, niin kuin. Tai että on viitsitty tehdä edes uusi tämä yksi puolen tunnin haastattelu, missä Cameron on tällä Avatar 2 ajoissa mitä, ja se fiilistelee tätä. Selvästikin tästä näkyy se, että tämä on varmasti tärkeä elokuva, James Cameron, ja vieläkin muistelee tätä todella lämpimästi kyllä tätä elokuvaa. Kannattaa katsoa se kyllä. Ja sitten vielä semmoinen nugget täytyy sanoa tässä, että ei varsinaisesti ole ekstra, mutta niin kuin, hei, tämä ei nykyään ole todellakaan mitenkään kirkossa kuulutettu juttu, mutta Jesus fucking Christ, tässä resume toimii ja se vielä kohteliaasti kysyy, että hei, moikka Vilho, että niin kun, sä oot aikaisemmin katsellut tätä levyä. Siis jos mä otan levyn ulos ja pistän sen takaisin, mä oon vaikka ollut 25 minuuttia kohdassa tässä ja se sanoo, hei, sä oot aikaisemmin katsellut tätä levyä, haluatko sä jatkaa samasta kohtaa? Sure, why not? Niin kun mä en niin kun tajua, mikä se on niin vaikeeta. Niin kuin tässä 4K-forma, tai mä tiedän, että se on vaikeaa, siis se joudutaan, kuten toisin kuin DVD:ssä, niin 4K Ultra HD:ssä ei ole erikseen tätä resume-toiminto sisään rakennettuna, että ne joudutaan näkemään ekstra vaiva Blu-raylle ja 4K:lla, että se, niin kuin se resume toimii, mutta niin kuin, esimerkiksi Paramount-levyissä, niin kuin, siis se on aina vitua, jos mä katson Schindlerin listaa ja sitten sanotaan, että mun täytyy mennä vaikka paskalle, sitten, okei, okay, DVD, tai 4K-soitin, niin se katsoo tarpeellisesti, ja se on ollut liikaa nyt siellä pöntöllä, niin pistetään virrat poikki tästä. Okei, sitten menee virta poikki. No niin, mä tuun takaisin siitä, ja sitten painan playtä. Guess what happens? Ei muuten, Schindlerin lista jatkuu, vaan se vittu pistää ensimmäisenä jotain varoitusta, ja silloin mä ajattelin, että ei vittu. Mikähän se minuuttimäärä oli. Vittu, en mä nyt halua olla, tiedäkö, niin okei, mä kirjoitan jokin paperille, että 48 minuuttia, tunti 48, niin kuin siis semmoinen. Siis VHS se ei ollut semmoista ongelmaa, koska obviously se pysähtyy siihen, missä sä oot sen jättänyt ja jatkuu siitä, mutta niin kuin, tässä hienosti suoritettu Disney kyllä, että tää toimii juuri niin kuin sen pitää, kyllä tämä. Sitten, ennen kuin mennään kuvaan, niin sitten puhutaan vielä hetki äänestä. Tässähän on uutuutena myös Dolby Atmos. No, meikä pojalla ei ole Dolby Atmos-järjestelmää. Mulla on vaan toi 7.1-järjestelmä, joka on... Mitähän se on? Se on, juman kautta, se on kohta jo 10 vuotta vanha. Mä taisin sen silloin ostaa, kun mä muutin tähän kämppään. Eli mä oon kohta 10 vuotta asunut tässä, niin joo. Mutta se toimii ihan hyvin, ja se, kyllä mun täytyy sanoa, että tää on tosi robust äänitrakki.
No, mä oon nähnyt monta kertaa Blu-raylta Alienssi, missä on, onko siinä 5.1 ääniraita. Niin, siis kyllä mä olin, niin kuin, ainakin nautin niin kuin, tosi bombastic niin kuin, räjähdyksistä ja kaikista, niin kuin, mitä siinä on. Ja siis tää on hyvällä maulla tehty, tää ei ole mikään semmoinen Batman 89-versio, että ne on vaihtanut ääniefektejä. Kaikki kuulostaa siltä, milläkin, miltä pitää, mutta ne on lisännyt vaan semmoista niin kuin, tiedätkö, surround äänimaisemaa siihen, mikä on juuri oikea tapa tehdä. Tämä ei mun mielestä kuulostanut mitenkään revisionistisen ääniraidalla, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että niin kuin, ei mulla mitenkään niin kuin, ole ihan tuoreessa muistissa tämä Blu-rayn ääniraita. Mutta pointti on se, että niin kuin, tämä kuulosti erittäin hyvältä ja kaikki nämä jumpscaret, se ääni, se muistatte, kun on se semmoinen värisevä viuluääni, kun alieni hyppään. Ai ai ai, ja se on niin pure bliss. Mä tykkäsin kyllä jo. Mutta sitten kuvanlaatu tässä elokuvassa. No niin, tämähän on ollut se iso kontroversiaali asia sitten. Tää on vittu saanut internetin liekkeihin kyllä, siis tietyissä piireissä. Ja Videospacingin tuolla Discordissa tästä on väännetty peistä vaikka kuinka ja kauan. On ennakkoluuloja tällä. Mulla on nähnyt vittu miljoona arvosteluvideoa, mä oon kattonut tästä, että niin kun, onko tää nyt hyvä kuvanlaatu ja eikö se ole hyvä kuvanlaatu. Ja siis tää tuntuu olemaan sellainen 50-50. Toiset ihmiset rakastaa yli kaiken ja sitten toiset vihaa yli kaiken. Mistä tämä voi johtua? Niin eikö kuvanlaatu nyt kuitenkin? Mä voin ymmärtää, jos elokuvan tasosta kiistellään, että joo, vittu, tämä on ihan satanan paska. Tai että okei, vittu, hyvä. Mutta niin kuin, kai nyt kuvanlaatu pitäisi olla aika lailla semmoinen niin kuin universaali asia sitten kyllä, mutta ei näköjään ole. Tämä elokuva kävi läpi semmoisen mielenkiintoisen prosessin, siis tarkkoja yksityiskohtia mun tietääkseni ei ole julkisesti sanottu, mutta semmoinen firma kuin Park Road Post uudesta Seelannista. Mä voisin kuvitella, että ne on varmaan Cameronin kanssa ollut heittämässä läppää, kun Cameron ihan kuvasi muistaakseni uudessa Seelannissa tämän Avatar 2 sitten, ne studiot oli sinne rakennettu, niin se on vastannut tästä jälkituostoista, että tässä on hirveästi kaikennäköisiä huhuja, että joo, tätä on AI:lla tekoälyä hyväksi käyttäen, niin kuvan laatua on parannettu, se ei näytä yhtään luonnoselta, ja sitten toinen huhu on, mitä on kuullut, että okei, tämä ei ole edes niin kuin masteroitu, tämä ei ole skannattu edes uudestaan, tämä on käytetty samaa skannia, mitä Blu-rayhin tällä näin, mutta niin kuin, siis ainakaan mun tietojen mukaan tätä ei ole niin kuin julkisesti sanottu näitä, ja siis mä en tiedä ensimmäistäkään asiaa, mitenkään niin filmiltä skannataan filmi tietokoneelle ja sitten mitä käsittelyä siinä tehdään, että se ensinnäkin siivotaan ja mä en mulla mitään tietoa siitä, että missä kunnossa Alienin teatteriprintti on, ei mitään. Tai että miltä se olisi näyttänyt, jos tämä olisi niin sanotusti normaalisti restauroitu, kuten on tehty varmasti kymmenille 86 vuoden elokuville. Tätä en. Muun muassa esimerkiksi tämä Top Gun tässä, se on 86 vuoden filmi. Ja tämä näyttää tosi hyvältä, tosi originaali filmiluukki on tässä, ei ole mitään valittamista. Mutta tämä on saanut hirveästi niin kun, tiedätkö, pyyhettä ja kehua myös tästä. Eli me voidaan olettaa tässä, että, niin kun, että tätä on parannettu tämä Park Road Postin niin kun, tämmöisillä niin kun, tekoälytyökalulla. Ja siis se on sama firma, mikä ilmeisesti masteroi sitä Peter Jacksonin Beatles-dokumenttia, missä otettiin vanhoja uutispätkiä. Ja niitä hyväksi käyttäen, onko se 16 millisiä, niin se tekoäly luo sen niin kun, terävämmäksi jotenkin tällä. Että siis kuulostaa fantastiselta tällä. Mutta niin kun, tästä voidaan niin kun, keskustella sitten, onko tämä hyvä tapa vai ei. Mutta niin kuin nyt mä oon täällä lähinnä puhumassa teille, että mille tämä näyttää, joo. No, ihan ensivaikutelma oli kyllä semmoinen, että wow, että okei. Okay. 20th Century logo, tää kaikki tuttu logo, missä se on se 20th Century ja sitten ne valokiilat menee siinä, niin se on tuttu monelle esimerkiksi Star Warsin ja Die Hardin ja Aliensin alusta ja Alien 1 alusta. Niin tässähän se näyttää, se on vähän vanhempi versio tässä Alien 1:ssä, 20th Centurylla on hirveän rakenne tällä. Mutta kun sä pistät Aliensin pyöriin, se on tietysti uudempi logo, mutta niin kuin huhuija. Ei ole meinaan yhtäkään filmiraetta siinä, mä olin sitä, okei. Okay. Tää on niin kuin tosi erikoista, koska yleensä niin kuin 4K-restauroinnissakin on paljon filmiraetta tässä kohtaa, tässä logon kohtauksessa. Mutta niin kuin, okei, okay, filmi alkaa.
Heti sä näet sieltä, että on ihan vitusti terävyyttä. Vitusti on terävyyttä lisää ihan kaikista kuvista. Heti niin kuin tämä, se pienoismalli, kun se iso alus tulee sinne, Ripley on aluksen ottaa sinne sisäänsä, ja sitten kun ne äijät hitsaa sen oven auki, niin sä huomaat heti, että niin kuin, okei, color timing, aika hyvän näköinen, ja siis nämä niin kuin jääkiteet, ne kiiltää niin kuin sillä ihan eri tavalla. Kautta linjan lähikuvissa on aivan vitusti tarkkuutta, siis niin kuin ihon tämmöisiä huokosia uurteita tällään, kaikki näyttää tosi epätavallisen terävälle kyllä. Ja siis niin kuin, jos verrataan Top Guniin, niin mä en muista, että siellä noin teräviä niin kuin kasvonpiirteitä niin kuin lähes joka kuvassa kyllä. Ja se niin kuin, sitten tässä on, kuten tämän vuoden elokuvissa yleensä tuppaa olemaan, niin on paljon semmoisia kuvia, tai no en paljon, mutta muutamia kuvia on päässyt mukaan, mikä on selvästi epäskarveja. Siis sillä, että on valittu semmoinen otos jostain tiedätkö, näyttelysuorituksesta, missä se kameran kuva ei ole sieltä skarpimmasta päästä. Ne, sä huomaat heti tuossa. Mä en usko, että se on mitenkään AI:lla, tiedätkö, niin kuin, että se olisi niin kuin suhmuroitu sillä, että se olisi AI-algoritme mennyt jotenkin sekaisin, vaan siis se yksinkertaisesti johtuu siitä, että se on varmaan ollut vaan epäskarvikuva sitten. Kummallinen asia kans, mitä mä kiinnitin monta kertaa huomioon tässä, että siis silmät, ihmisten silmät, ne kiiltää tosi niin kuin tosi terävästi. Siis niinku tää on vaikea selittää. Se ei oo niinku, se ei oo uncanny valley näköistä, vaan niinku siis se pointti on ehkä siinä, että sinne kiiltää sillä tavalla, mitä ei yleensä tämän aikakauden filmeissä näe. Eli siis jos taas niinku tehty niinku 2023 niin, ja kuvattu jollain 6K, okei, mä voin ymmärtää siinä, mutta niinku tässä se ei, tässä se kuulostaa, niinku näyttää vähän kummalliselta. Mutta niinku helvetin hyvältä näyttää, siis helvetin terävältä näyttää. Ja mun täytyy sekin sanoa vielä, että siis color timing on tässä. Niin kun, siis, kun mä katoin ihan vertauksen vuoksi tätä vanhaa Blu-rayta, mikä sinäkin, siis niin kun, tämähän on kuuluisa siitä, että tätä on käyty läpi tätä niin kun grain managementtia, eli siis poistettu rakeisuutta. Niin on tästäkin kyllä, mutta siitä vähän myöhemmin sitten. Niin vertasin vanhaan Blu-rayhin, jota sitäkin on käsitelty, niin siis niin kuin värimaailma, kuinka flätille se näyttää tämän jälkeen, niin se on ihan varma. Siis, mä en tiedä, onko se nyt HDRn ansiosta, siitäkin puhutaan kohta, onko se mitä se on, mutta niin kuin mä veikkaan, että ne on tuunannut vähän color timingia. Näyttääkö se hyvältä? Kyllä näyttää. Se näyttää, siis niin kuin Alien näyttää, siis Alienssi näyttää, ihan, siis ja tässä, jos se on tehty niin kuin ihan post-productionissa, niin siihen on käytetty tosi paljon aikaa ja ajatusta siitä, että valittu niin kuin kaikki nämä kuvat ja värit ja nämä, miltä se näyttää. Ihan törkeä hyvää settiä kyllä tuossa. Kautta linja, tuli on tulen näköistä, se on hienon näköistä, se on niin kuin vaarallisen näköistä, Alien näyttää hyvältä, limaisilta ja siis tarkemmilta kuin aikaisemmin, ja siis varsinkin kyllä tämä Alien Queenin ja Powerlordin tappelu siellä lopussa, niin se on silmäkarkkia kyllä niin kuin ihan täysin. Ja oli niin kuin hieno nähdä tämän leffa, tämä on mulle helvetin tuttu, helvetin rakas elokuva, on nähnyt tämän miljoona kertaa VHS:ltä, DVD:ltä, en ole ikinä muuten teatterissa nähnyt. Pointti on se, että niin kuin, siis tämä ei ole aikaisemmin näyttänyt näin hyvälle, uskallako sanoa sitten kyllä. Ainakin näin kirkkaalle ja niin, niin selkeille kyllä. Grain. Joo, tässä on yksi, mistä on väännetty peistä. Siis niin kuin, tää on lähestulkoon rakeeton elokuva. Ja siis se, mitä Rae on, filmi Rae, miksi sitä on, niin se on käytännössä, kun filmiä kuvataan filmiin, elokuvaa kuvataan filmille. Tää on kuvattu Kodak, mikä stokki, 35mm stokkia, mitä tässä on käytetty. Ja James Cameron on itse sanonut, että vittu, se oli niin paskaa, kun, että niin kuin hän halusi tämmöisen hämärän luukin siihen. Niin, mutta kun se oli vähän niin kuin, tiedätkö, pick your points on, että niin kuin, sit sä, joko sä valaset sitä enemmän, tai sit sä hyväksyt sen, että tää kuvan laatu on vähän rakeisempi. Se oli sen ajan tekniikkaa. Ei mahda mitään. Tämä on perinteisesti ollut vähän rakeinen elokuva. Mutta niin kuin sanottu, tässä on käytetty grain managementia. No, mä katsoin vähän myös tätä DVDtä sieltä täältä, mutta mun on vaikea tästä sanoa mitään pointtia tai mitään sellaista niin kuin järkevää, koska se on DVD. Siinä on niin kuin muutenkin siis DVDn tarkkuus ei ole niin kauhean hyvä. Ja siis pakkausarvet ovat siinä selkeämmin. Se piti sanoa, että DVD huitelee siinä jossain niin kuin 4000 kilotavusekunnissa, tiedätkö, niin kuin se bittivirta. No tätä mä en katso. Mutta tämä täytyy sanoa, että tämä huitelee niin kuin hienosti siellä niin kuin
10 kertaa DVD, aina siis ne, enemmän kuin 10, siis 40-60 megatavua sekunnissa välillä, että niinku, jos sä oot nähnyt Aliensin striimistä sieltä Disney Plusalta, niin, tota, niin et sä sieltä näe niinku, tuommoista bittivirtaa. Et yhtään millä, vaikka se olisi kuinka nopea internetyhteys, että niinku, mä väittäisin, että maksimiten sä pääset, se on ehkä joku hyvänä päivänä 25 megatavua sekunnissa. Eli tää natiivisesti tää 4K Ultra HD-levy on niinku, huomattavasti tarkempi ja yksinkertaisesti parempi kuva kuin mitä siellä suoratoistossa ikinä voidaan saadakaan sitten kyllä. Mutta tosiaan grain managementia, niin siis lähestulkoon grainitön kuva, ja siis se, että se grain on sitä, että siis siihen se kuva tallentuu, kun se filmille kuvataan, värit tallentuu siihen grainille, ja nyt sitten kun näitä halutaan ehostaa sitä varten, että ne ei näyttäisi niin rakeisille sitten varsinkin 4K-maailmassa, niin sitten sitä niin kuin erilaisilla tekniikoilla poistetaan siitä. Ei tarvi, kun mun mielestä ei tarvitsisi, että niin kun, siis kukaan ei varmaan ole pyytänyt sitä, jos se näyttäisi niin kun Top Gunille, niin kellään ei varmaan olisi mitään valittamassa. Jos näyttäisi samalle kuin Alien, niin kaikki, jos maalauta, silloin ihan helvetin tyytyväisiä. Mun täytyy sanoa, että Alien on yksi ehkä parhaimmista näistä 4K-transfereista, mitä on nähnyt tässä, mutta niin kun jo. Tämä ei ole mikään mun mielestä vaha kabinettishow, vaan ei, tämä on niin kuin täydellinen vastakohta. Siis kaikkien naamat on niin kuin lähes aina niin kuin todella, todella teräviä. Hiusrajat, todella, todella teräviä. Sigourney Weaverin hiukset näyttää todella tummalta. Hieno kontrasti vaaleihin seiniin. Tummat kiehkurat siinä. Helvetin tarkat. Näyttää, ihan oikeasti näyttää tosi hyvältä. Jos mä sanoisin, että tämä näyttää paskalta, niin kyllähän mä nyt paskaa puhuisin. Se, mikä mun täytyy sanoa isoin miinus tässä mun silmään on se, että niin kun Dolby Vision ja HDR, niitä ei ole varmaan käytetty juuri ollenkaan. Mä sanoin, että siis värit näyttää hyvältä, mutta se on ainoa, siis se on vain yksi asia, mitä Dolby Vision tekee yleensä. Eli se, mitä mä yleensä katson, kun mä katson Dolby Vision, mä niin kun fiilistelen, kuinka hyvältä näyttää Dolby Vision, niin mä katson näitä kirkkaita kohtia, kuvan valkoisia kohtauksia ja kuvan hämärempiä kohtauksia. Se, mitä mä katsoin sen jonkun ranskalaisen jätkän video, mikä oli oikein niin kuin ammattilaistasolla niin kuin mitannut sitä, niin se sanoi, että niin kuin tämä Blu-ray ja sitten tämä 4K niin kuin se HDR-taso, tai siis jotenkin se, mä en tiedä mikä helvetti se on, mutta jotenkin tämä kuvan niin kuin kylmiä ja hotspotteja, kylmäspotteja ja hotspotteja se mittaa, niin sen mukaan tässä ei ollut niin kuin yhtään enempää yksityiskohtaa näissä niin kuin kirkkaissa ja tummissa kohtauksissa. Ja se vähän ehkä kertoo siitä, että tämä ei ole uusi 4K-skanni. Mä en tiedä, oliko tässä uusi 4K-skanni, mutta niin kuin mun mielestä mun näköhavainnot ja sitten monien kommentit vähän tuki sitä, että niin kuin ne ei ole mennyt alkuperäiselle skannille, niin kuin vetänyt sitä filmiä tietokoneelle ja puhdistanut sen siitä, vaan ne on käyttänyt samaa, mitä tässä Blu-rays. Näin on ehkä tapahtunut kyllä, mutta niin kuin tiedetäänkö me sitä ikänä? Ei välttämättä tiedetä. Mutta että se kertoo, että tässä ei ole semmoista HDR-vau-efektiä. Kun mä katsoin sen teatrikalkutin tässä sakelin Aliensista, ja mä pistin heti perään pyörimään Alienin ihan ensimmäistä kuvasta lähtien, niin kun se kun kamera menee siellä aluksen sisällä, niin ritilöiden välistä tulee se valkoinen valonkaje. Ihan vitu hyvän näköinen. Muista Aliensissa kertaakaan semmoista efektiä. Ei oo. Mä en yhtäkään kertaa nähnyt. Ja vittu, okei, tää on varmaan vähän puupäätesti, mutta niin kun Vilhon 4K Dolby Vision testi menee näin. Kun on pimeä ilta, on ulkona pimeä, niin jotta voidaan katsoa kuinka hyvä Dolby Vision tai HDR10 miksaus tässä, tai no, onko se miksaus oikea sana, käsittely, on ehkä parempi. Kuinka hyvä HDR-käsittely on levyssä. Kaikki valot pois. Ja jos valkoiset kohdat sattuu silmiin sillä lailla, että sun tekee mieli pistää joku taustavalo, silloin voidaan sanoa, että nyt on hyvin käytetty, tai ainakin sillä niin kuin on selvästi käytetty tätä Dolby Vision-efektiä. Ja myöskin se, subtitlet, jos ne on valkoisia, ne valkoiset, mä oon joskus joutunut sille, että mä oon jotain Shout Factory-leffaa kattonut englanninkielisiä teksteillä, niin
Mä oon joskus, kun mä oon pimeässä katsonut, niin mä oon joutunut ottaa tekstityksen pois, koska niin kuin, no, ne niin kuin häikäisee silmä. Mun mielestä Vinegar-syndromella on hyvin tämä ratkaistu. Se on yleensä keltaiset ne tekstitykset. Ne ei ole silmää rasittavia sillä lailla. Mutta edelleen Aliensissa ei ole kertaakaan semmoista kohtaa, vaikka siellä on paljon tämmöisiä niin kuin suoraan naamaan iskeviä valoja tällä. Mutta siis, jos niillä ei ole uutta 4K-skannia, niin siltikin ne varmaan olisi voinut tehdä tämän Dolby Vision -efektin. Mä en tiedä, miksi näin olisi. Ainoa asia, mitä mulle tulee mieleen, että niin kun, tää on ollut James Cameronin taiteellinen valinta, että hän ei halua tämmöistä efektiä. Ja se on tietysti perfectly fine, jos elokuvan tekijä ei halua semmoista efektiä. Ja siinä oli se yksi haastattelu, mitä mä katsoin, tai joku juttu, minkä mä luin siitä, niin luki, että se oli supposedly, oli joku tyyppi, joka on ollut tekemässä tätä restauraatio nimenomaan näistä Cameron elokuvista, että taiteelliset valinnat, mitä siinä tehtiin, oli James Cameronin valintoja. Eli se, että siinä on käytetty sitä ja sitä AI-filtteriä tämmöistä, niin ilmeisesti James Cameron on halunnut tehdä nämä vaihtoehdot sitten, mutta kun ei voida, tästä ei voida olla niin kuin, tiedätkö, ei voida sanoa niin kuin mustaa valkoisella tästä, että onko näin. Niin tätä mä haluan painottaa, että kukaan ei nyt ajattele, että joo, Ville sanoi, että se oli, että näin oli tapahtunut. Ei, tätä ei tiedetä, mutta se vaan tiedät, että se on tosiaan tämä Park Road Post, ja siinä on käytetty jonkin sorttisia AI-työkaluja, millä kapasiteetilla, oliko alkuperäinen 4K-transferi tai uusi 4K-transferi. Jos tiedät jotain paremmin, niin kerrohan se ihmeessä kommenteissa, kyllä. Mutta summa summarum, näyttääkö tämä paskalle? Ei todellakaan näytä paskalta. Näyttääkö tämä hyvältä? Kyllä näyttää. Näyttääkö se paremmalta kuin Blu-ray? Ehdottomasti. Näyttääkö se paremmalta kuin DVD tai VHS? For sure. Ihan varmasti. Niin kuin siis, en mä voi sanoa, että se on huonon näköinen. Olisinko mä halunnut, että se olisi sellainen tavallisesti niin kuin restauroitu niin kuin ilman mitään vimstakkelia, että oltaisiin menty niin kuin näihin alkuperäisiin negatiiveihin skannattu se ja siivottu ja se, ja sitten sitä niin kuin Dolby Visionilla restauroitu. Totta kai, ilman muuta semmoinen versio. Mä oon varma, että se näyttäisi niin kuin luonnollisemmalta. Siis niin kuin se ei näytä paskalta, tämä ei näytä mun mielestä missään vaiheessa Uncanny Valleyltä. Ja siis mä olin niin kuin, jos kerta näin, mitä mä olin pahaa kuullut etukäteen, että niin kuin, joo, että se on ihan epärealistisen näköinen tai näyttää keinotekoiselta, ei mun mielestä näytä. Katsoisinko mä tämän kaikkeen mieleen, jos mä nyt seuraavan kerran katson, niin katsonko mä tämän kaikista mieluiten näistä mun Aliens koko, absolutely, ei ole mitään. Ääni vitu hyvä, kuva, kummallinen, tai kuva, erilainen kuin ajattelin, mutta silti hyvä. Siellä mä tiedän, että siellä on paljon katsojia, jotka on varmasti eri mieltä tästä, mutta se on ihan ok. Siis, että näin on nyt vaan filmejä, nämä on nyt vaan filmin kuvanlaatuja kyllä, että mistä tässä puhutaan kyllä. Mä annetaan se 3,5 tähteä nyt sitten tälle kuvalle, sitten varovaisesti sitten, älkää tappako kyllä. Mutta jo. Ja nyt mua kiinnostaa se, että mitä mieltä sinä olet tästä kuvanlaatusta, ootko sinä hommannut Aliensin kyllä. Mutta näitä on tulossa lisää. Seuraava kerralla varmaan puhutaan Abyssistä sitten. Katsotaan, jos mä saan Abassin mukaan tässä. Ja sitten tietysti Trulaisista. Näistä on kaikista tullut valitusten sanaa ja myös kehuja sitten kyllä. Kiitoksia, että jaksoit katsoa. Ja jos meinaat hommata Aliensi, niin mä oon pistänyt linkkejä tuonne Videospaceen tai sitten suoraan Amazonille, mitä kautta voit tehdä tilauksen. Ja niin se ei maksa sulle mitään ekstraa, vaan se tukee tätä Videospace-kanavata. Siellä tulee joku yksi penni siitä sitten jotain. Provikkaa sitten, jos käytät näitä linkkejä. Kyllä joo. Mutta tämä tästä tällä kertaa. Hyvää alienpäivän jatkoa ja hyvää viikonloppua. Wilho signing off from Nostromo. Palataan seuraavassa videossa asiaan. Se on moro!